Mulla on tässä, eilen kirjoitin Facebookiin opetuksen, joka kertoo siitä, kuinka, mitä on hiljentyminen Herran edessä. Tai onko se sitä, että me mennään johonkin kopperoon, soppeen, yksinäiseen paikkaan ja rukoillaan siellä Jumalaa ja sanotaan, että puhu sinä Jeesus, puhu sinä. Vai onko se jotain muuta? Jos me emme tahdo myöntää syntejä synneiksi, jotka pyhä henki, huomatkaa nyt kuka hän on, joka synnit täällä ilmoituksessa, synneiksi ilmoittaa. Se on pyhä henki. Jos me emme tahdo tunnistaessamme syntiä synniksi, myös synniksi tunnustaa, niin me emme hiljene, vaan meidän liha ja oma tahto puhuu koko ajan. Ja Jumala ei pääse puhumaan, koska me puhumme tätä ilmoitusta vastaan. Jumala puhuu täällä, eikä koskaan puhu tätä ilmoitusta vastaan. Eli kun Jumala meille puhuu rukouksessa, sen rukouksen vastaus, rukousvastaukset pitäisi löytyä täältä jollain lailla. Koko tämä ilmoitus pitäisi tukea niitä rukousvastauksia. Se rukousvastaus ei saa olla tätä ilmoitusta vastaan. Miltään osin. Ja tämän ilmoituksen alaisuuteen on meidät myyt, koska me olemme uskovia ja vaellamme Jumalan tahdossa, eli hänen sanassaan. Jeesus vaeltaessaan täällä, hän oli 100-prosenttisesti ihminen ja 100-prosenttisesti Jumala. Niin vaeltaessaan täällä Jeesus kuoletti, hiljensi ihmisen itsessään, hänessä. Hän oli 100-prosenttisesti ihminen, mutta 100-prosenttisesti Jumala. Niin se Jumal-olento, joka on Kristus, hiljensi ihmisen, jonka nimi on Jeesus. Jeesuksesta, eli siellä ei ihminen puhunut Jeesuksen kautta. Ihminen ei tehnyt tekoja, vaan Jumala puhui ja Jumala teki tekoja Kristuksessa. Jeesus oli Kristus ainoastaan siksi, koska hän koko vaelluksellaan todisti olevansa Kristus. Jos Jeesus olisi tehnyt yhdenkin teon tätä ilmoitusta vastaan, ei Jeesus olisi ollut Kristus, vaan ihan joku muu. Jos Jeesus olisi puhunut kerrankin tätä ilmoitusta vastaan, ei Jeesus olisi ollut Kristus, vaan ihan joku muu. Kristus hiljensi siis ihmisen, jonka nimi oli Jeesus. Siinä ruumissa, jossa Jumala asui ihmisenä täällä meidän keskuudessamme. Ja vain näin sana tuli lihaksi hänessä. Näin sana, joka on tämä ilmoitus, ruumiillistui Kristuksen vaelluksessa. Jeesus rukoili isänsä, että tapahtukoon. Ota pois tämä minun maljani, jos jotenkin mahdollista. Hän oli juuri menossa ristille ja pelkäsi niin paljon, että oli niin tuskainen, että hikoili verta. Mä kattelin kerran yhden videon, jossa nuori mies oli menettänyt lapsensa. Hän oli perustanut vaimonsa kanssa perheen, vaimo oli tullut raskaaksi, hän oli ostanut itselleen oma uuden talo ja tehnyt sinne lapselleen ton huoneen ja sisustanut se huoneen. Ja se lapsi kasvoi siellä äidin vatsassa. Ja ne odotti sitä lasta hirveän paljon. Ja niillä elämä näytti hienolta ja tulevaisuus näytti hyvältä. Mutta se lapsi kuoli. Se kuoli, kun mä en muista, kuoliko se juuri ennen syntymää vatsaan vai syntymässä heti synnyttyään. Vai saiko se elää pari viikkoa. Mutta sillä ei loppujen lopuksi ole merkitystä, vaan kaikki unelmat kariutui. Koko se tulevaisuus, jota ne rakensivat yhdessä, olivat ostaneet itselleen talon ja tehneet sille pienelle lapselle huoneen ja tehneet sinne kaikki valmiiksi sitä lasta varten. Tulevaisuus oli lapselle rakennettu jo. Ja se kaikki mureni, koska sitä lasta ei enää ollut, vaan se kuoli. Ja tämä varmasti romutti myös niiden tulevaisuuden. En tiedä miten aviopärille kävi,
Mutta tämä mies tuli YouTubeen ja kertoi tässä nuotion ääressä tästä kovasta tuskastaan, mitä koki sydämessään. Se oli tosi, tosi koskettava puhe ja hän kertoi, mitä oli tapahtunut ja itki siinä. Mutta ei ainoastaan itkenyt, vaan se tuska oli niin kovaa sillä isällä, nuorella miehellä, että siltä alkoi tulemaan verta nenästä kesken puheen. Ja tämä on mun mielestä tosi hyvä vertaus siihen, kuinka kovaa tuskaa on Jeesuksella ollut. Tällä mieheltä verta tuli nenästä, koska se koki niin kovaa tuskaa, mutta Jeesus hikoili verta. Ja tässä kohdassa, kun Jeesus hikoilee verta tuskissaan, Jeesus sanoi isälleen, että isä, ota tämä malja pois, mutta ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot. Hiljensi sen Jeesuksen, joka tahtoi tehdä jotain muuta kuin mennä ristille. Isänsä tahdon hyväksi hiljensi sen Jeesuksen äänen, koska hän oli Kristus. Vai näin me siis voimme hiljentyä Jumalan edessä, ja silloin me nöyrymme tämän ilmoituksen mukaan, tämän ilmoituksen mukaiselle vaellukselle. Jos poistumme tästä, niin me pesemme jalkamme, koska olemme ne lianneet, koska tästä poistumme. Se on jalkojen pesemistä. Me emme voi seurata pyhää Herramme Jeesusta Kristusta, joka vaelsi täällä synnittömänä ja täytti lait ja profeetat vaelluksellaan ja teki sanan niin lihaksi likasilla kengellä. Vaan kun me poistumme Jumalan sanasta, me vaellamme koko ajan pois päin Jumalan sanasta, jos emme palaa tänne. Tunnistaessamme synnin synniksi, meidän tehtävämme on myös tunnustaa se ja pyytää sitä Jeesukselta anteeksi ja anoa koko sydämestämme, että Jeesus meidät siitä vapauttaa. Tämä on meidän koko elämämme, koko vaelluksemme, siihen asti tehtävä, kun me joko meidät temmataan täältä tai me kuolemme. Ja kukaan meistä ei ole synnytön, vaan meissä riippuu erilaisia syntejä ja kun vanhasta elämästä ja erilaisia ajatusmalleja, ja joihin vanha ihminen on vielä, se vanha ihminen ei ole kokonaan kuollut, niin meillä on erilaisia ajatusmalleja ja toimintamalleja, jotka riippuu meissä. Vaikka päällisin puolin me olisimme päässeet synnittömistä teoista jo eroon. Ja kun tämä ilmoitus ilmoittaa jonkin näistä ajatusmalleista tai toimintamalleista Jumalan tahdon vastaiseksi, me olemme tunnistaneet sen synniksi. Tällä ilmoituksella. Ja jää meidän tehtäväksemme nyt myös tunnustaa se ja pyytää anteeksi. Ja sanoi Jeesukselle, että Jeesus, nyt minä ymmärrän, että tämä, miten mä oon aikaisemmin toiminut, on ollut koko ajan sinun tahtoasi vastaan. Sinä sen täällä minulle ilmoitit. Ja nyt minä pyydän Jeesus, että muuta minua. Minä tahdon, että sinä muutat. Minä tiedän, että sinä tahdot muuttaa minut, mutta sinä et muuta minua ilman minun vasten minun omaa tahtoani. Minä tahdon, Jeesus, seurata sinua. Muuta minut. Poista saatanan istutus minun sydämestäni. Minä tiedän, että tämä on nyt tämä minun ajatusmallini ja toimintamallini sinun tahtoasi vastaan. Sinä tahdot, Jeesus, muuttaa minut, mutta tahdot, että minä tahdon muuttua sinun kaltaiseksi. Vain näin me vähenemme ja Kristus kasvaa, kun annamme hänen muuttaa meitä ja meidän vaellustamme hänen tahtonsa mukaiseksi. Jos meidän vaelluksemme on tätä ilmoitusta vastaan, tulee meidän vaelluksemme muuttua, sillä tämä ilmoitus ei muutu. Mä en ole vielä päässyt siihen mun kirjoitukseen, mutta mä luen tähän nyt roomalaiskirjeestä. Tämä on tosi vaikea tämä roomalaiskirje. Paavali opettaa tässä aika vaikea selkoisesti. Loppujen lopuksi aika yksinkertaista asiaa, mutta jotta mä saisin tähän Raamatusta tuen, niin mun pitää yrittää pystyä avaamaan tämä, mitä Paavali opettaa tässä, niin että se olisi yksinkertaisesti ja ymmärrettävää, mitä Paavali opettaa. Anteeksi Jeesus ylpeyteni, sinun nimesi Jeesus. Aamen. Roomalaiskirja 7:7. Mä äsken kävin tätä läpi ja mä huomasin, että mä pystyn tähän, mutta tämä vaatii aikaa.
pyydän, että te jaksatte kuunnella. Mä joudun ehkä miettimään joitain jakeita, että miten tämä nyt menikään. Mutta jos en mä nyt jostain syystä sitten osaa, auta Jeesus, että osaisin, auta tässä, aamen, niin mun pitää sitten se myöntää, että nyt en enää osakaan. Kiitos Jeesus, että siunaat, aamen. Mitä siis sanomme? Onko laki syntiä? Pois se. Onko laki syntiä? Onko siis Jumala, Jeesus, joka evankeliumeissa, muun muassa Johanneksen evankeliumi 15, käskee meidän pitämään hänen sanansa ja hänen käskynsä. Se on siis Jumalan laki. Ja jos me teemme lakia vastaan tieten tahtoinen, emmekä kadu sitä, niin onko se sana, jota vastaan teemme, niin onko se siis syntiä, mutta meidän tekomme pyhiä? Meidän tulee tahtoa vaeltaa tällä Herramme Jeesuksen Kristuksen tahdossa ja hänen oppiensa mukaan, eli käskyissä ja sanassa. Mutta kun emme itse siihen pysty, niin me tarvitsemme siihen Kristuksen apua. Mihinkään emme pysty ilman Jeesuksen apua, se sanotaan Johanneksen evankeliumi 15. Mutta sen me pystymme, että me pystymme tunnistamaan synnin, koska se on meille annettu tämä laki. Me tunnistamme synnin lailla. Ja silloin meidän tehtäväksemme jää myös tunnustaa se ja pyytää sitä anteeksi. Laki on pyhä. Ja meidän tehtävämme on myös pyhittyä siinä. Ja Jeesus sanoo, rukoilee isänsä Johanneksen evankeliumi 17:17. Pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Tässä me siis pyhitymme. Tässä. Eli meidän tehtäväksemme jää tahtoa koko sydämestämme vaeltaa näiden oppien mukaan ja luopua aina omista opeistamme, kun tämä ilmoitus tällä ilmoituksella todistaa meidän oppimme vääriksi opeiksi. Näin, me vähenemme ja hän kasvaa. Mutta jos me sanomme, että tämä ilmoitus on, täällä on väärejä oppeja, niin me kasvamme. Ja Kristus vähenee, koska me vaellamme laveaa tietä omissa opeissamme, emme kaitaa ja nöyrää tietä Kristuksen opeissa. Mitä siis sanomme? Onko laki syntiä? Pois se! Mutta syntiä en olisi tullut tuntemaan muuten kuin lain kautta, sillä minä en olisi tiennyt himosta, ellei laki olisi sanonut, älä himoitse. Me siis me emme tunnista syntiä synniksi muuta kuin tämän kautta. Koska tämä ilmoitus ilmoittaa synnin synniksi, ei meidän omatunto. Omatunto asuu ihmisessä. Tämä tuli suoraan Jumalan sydämeltä meille, meidän sydämeen, jotta tämä meidän sydämeemme painettaisi ja talletettaisi. Jotta voisimme vaeltaa tämän ilmoituksen mukaan ja pyhittää elämämme tässä. Mutta syntiä en olisi tullut tuntemaan muuten kuin lain kautta, eli tämän ilmoituksen kautta. Sillä minä en olisi tiennyt himosta, ellei laki olisi sanonut, älä himoitse. Jos meillä ei olisi tätä, niin me emme tietäisi, että me ei saada himoita. Mutta kun tämä ilmoittaa, että älä himoitse, niin me tiedämme, että se on Jumalan tahdon vastaista. Ja siksi meidän tulee pyrkiä kaikista himoista eroon, koska kaikki himo menee edelle Kristusta. Kaikki, mitä me himoitsemme, on syntiä, vaikka jos meillä on esimerkiksi raha tärkeämpää kuin Kristus. On rahasta tullut meille epäjumala. Samoin kuin, jos me emme rukoile, että Jeesus auta tämä raha mun elämässäni sinun tahtosi mukaiseksi, balanssiin, tasapainoon, että sinä olisit ensin ja sitten vasta tulisi raha. Se on tullut meille epäjumala, jos se menee yli Kristuksen. Ja koska tässä nyt puhutaan himosta, niin pitää ottaa myös seksi tähän mukaan. Mies tai mies himoitsee naista tai nainen himoitsee miestä, eikä välitä siitä, että hän ei saisi niin tehdä, koska Jeesus kieltää avioliiton ulkopuolisen seksin ja sitten avioliittoa ennen olevan seksin. Säästäkää himonne toisillenne, himonne, seksi avioliittoon. Niin jos ei välitä siitä, että tämä sanoo näin, niin siitä on tullut
tärkeämpää kuin Kristus, koska antaa itselleen luvan himoita, vaikka tietää, että Jeesus on sitä vastaan. Mutta kun synti otti käskysanasta aiheen, herätti se minussa kaikenlaisia himoja, sillä ilman lakia on synti kuollut. Mutta kun synti otti käskysanassa aiheen, herätti se minussa kaikenlaisia himoja, sillä ilman lakia on synti kuollut. Kun alamme vaeltamaan tämän ilmoituksen mukaan, niin käskysana ilmoittaa meille meidän himomme himoiksi. Vain tämä ilmoittaa ne himoiksi. Ja jos tätä ei olisi meille annettu, niin ei syntiä olisi. Mutta kun synti otti käskysanasta aiheen, herätti se minussa kaikenlaisia himoja, sillä ilman lakia on synti kuollut. Ei olisi syntiä, jos tätä ei olisi meille annettu. Ja sen Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumissa, että jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. Mutta kun minä tulin ja puhuin heille, ei heillä ole, millä syntiänsä puolustavat. Eli kun tämä ilmoitus on meidän tekojamme vastaan, on ne meidän teot ilmoitettu synniksi. Se on Jumalan sana, jossa me elämme. Jeesus vastasi saatanalle, että ei ihminen elä pelkästä leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka on Jumalan suusta tullut. Me elämme tästä ja tässä. Minä elin ennen ilman lakia, mutta kun käskysana tuli, niin synti virkosi. Minä elin ennen ilman lakia. Ja Jeesus sanoo Pietarille näin. Siinä kohdassa, kun Jeesus on jo kuollut ja tulee nuotiolle, opetuslapset on kalassa järvellä, Jeesus odottaa siellä rannalla, ne tulevat sinne, Jeesus on siellä kirkastetussa ruumiissaan ja kysyy Pietarilta 3 kertaa, rakastatko sinä minua? Ja tässä kohdassa Jeesus sanoo Pietarille, kun olit nuori, sinä vyötit itsesi, mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja tulee toinen ja vyöttää sinut ja vie sinut sinne, minne et tahdo. Seuraa minua. Ja näin Jeesus ilmoitti Pietarille ja kaikille kuulijoille, mutta myös meille, miten Pietari on omalla kuolemallaan korottava Herraansa Jeesusta Kristusta. Pietari seurasi lopulta perille asti, sinne minne hänen Herransakin meni, ristille. Ja tässä se sama roomalaiskirja 7:9 sanotaan. Minä elin ennen ilman lakia. Tässä se Jeesus sanoi Pietarille sen näin. Kun olit nuori, sinä vyötit itsesi ja teit siis, mitä itse tahdoit. Minä elin ennen ilman lakia, eli kun eletty tämän mukaan, niin elettiin ilman tätä ja saatiin tehdä mitä tahansa. Mutta kun käskysana tuli, niin synti virkosi. Eli kun aloimme elämään tämän mukaan, niin ymmärsimme, mikä on syntiä. Ja siinä Pietarille Jeesus sanoi sen näin, että mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja tulee toinen ja vyöttää sinut. Tuli totuuden henki ja vyötti Pietarin totuuteen, eli tähän ilmoitukseen, jossa me pyhitymme. Pietari ja Paavali tässä opettaa, että meidän tehtävämme on siis tunnistaessamme synti tällä ilmoituksella myös tunnustaa se ja pyytää niitä anteeksi. Minä elin ennen ilman lakia, mutta kun käskysana tuli, niin synti virkosi ja minä kuolin. Meidän vanha minämme kuoli, kun aloimme vaeltaa tämän mukaan ja tulimme uudesti syntyneeksi. Eli totuuden henki vyöttää meidät, kun olemme tulleet uudesti syntyneeksi ja me alamme vaeltamaan tämän mukaan ja vanha minä kuolee. 2 erillistä ihmistä, vaikka kroppa on sama. Uudesti syntyminen tapahtuu silloin, kun me alamme elämään totuuden hengen moraalin mukaan, eli tämän ilmoituksen mukaan. Minä elin ennen ilman lakia, mutta kun käskysana tuli, niin synti virkosi ja minä kuolin. Niin kävi ilmi, että käskysana, joka oli oleva minulle elämäksi, olikin minulle kuolemaksi. Eli kun vanha ihminen kuolee ja uusi virkoaa eloon, eli uudesti syntyy, niin käy ilmi, että käskysana, joka oli minulle elämäksi, koska minä lähdin vaeltamaan tämän ilmoituksen mukaan ja olen saavuttava ikuisen elämän Kristuksessa, olikin minulle kuolemaksi, koska vanha minä kuoli.
joka vaelsi koko ajan näitä ilmoitusta vastaan. Sillä kun synti otti käskysanasta aiheen, petti se minut ja kuoletti minut käskysanan kautta. Anteeksi Jeesus ylpeyteni ja kiitos Jeesus, että autat. Aamen. Sillä kun synti otti käskysanasta aiheen, petti se minut ja kuoletti minut käskysanan kautta. Voi voi, kun tämä on vaikeaa. Kun synti otti käskysanasta aiheen ja petti se minut ja kuoletti minut käskysanan kautta. Kun me teemme syntiä, joka on käskyjä vastaan, olemme tulleet synnin pettämiksi ja siksi synti on meille kuolemaksi, koska tämä ilmoitus on tekojamme vastaan. Sillä kun synti otti käskysanasta aiheen, petti se minut ja kuoletti minut käskysanan kautta. Tämä ilmoitus ilmoittaa meidän tekomme Jumalan vihan kohteiksi. Siksi meidän tulee luopua kaikista niistä synneistä, jotka ovat Jumalan tahtoa vastaan. Jeesus rakastaa syntistä, mutta vihaa syntiä. Eli kukaan meistä ei tahdo, jos me pyhitämme elämämme tässä ilmoituksessa, niin kuin on kirjoitettu, tahdo tehdä tekoja, jotka on Jumalan vihan alaisuudessa. Niin, laki on kuitenkin pyhä ja käskysana pyhä, vanhurskas ja hyvä. Onko siis hyvä tullut minulle kuolemaksi? Pois se, vaan synti, että se synniksi nähtäisiin, on hyvän kautta tuottanut minulle kuoleman, että synti tulisi ylemmäärin synnilliseksi käskysanan kautta. Onko siis hyvä tullut minulle kuolemaksi? Tässä puhuu nyt uudesti syntynyt Paavali. Eli tämä, onko tämä nyt tuottanut Paavalille kuoleman? Pois se, vaan synti, että se synniksi nähtäisiin. Eli kun Jeesus sanoo, jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. Mutta kun minä tulin ja puhuin heille, ei heillä ole millä syntiänsä puolustavat. Vaan synti, että se synniksi nähtäisiin, se nähdään vain tällä ilmoituksella. Ei meidän oman tunnon kautta, joka asuu ihmisessä, vaan Jumalan sanalla, joka on tullut Jumalan suusta, suoraan hänen sydämeltään, meille ohje nuoraksi tänne pimeyteen, jotta tässä vaeltaisiin. Vaan synti, että se synniksi nähtäisiin, on hyvän kautta tuottanut minulle kuoleman. Vanha minä kuoli, kun uusi syntyi. Että synti tulisi ylemmäärin synnilliseksi käskysanan kautta. Jotta me ymmärtäisimme, mikä on Jumalan tahdon vastaista meidän vaelluksessamme. Siksi meillä on annettu pyhitys, ja me pyhitymme tässä, ja synti, josta meidän tulee tahtoa eroon. Onko siis hyvä tullut minulle kuolemaksi? Pois se, vaan synti, että se synniksi nähtäisiin, on hyvän kautta tuottanut minulle kuoleman, että synti tulisi ylemmäärin synnilliseksi käskysanan kautta. Tämä ilmoittaa synnin synniksi. Sillä me tiedämme, että laki on hengellinen, mutta minä olen lihallinen, myyty synnin alaisuuteen. Meidän tahto, oma tahto ja lihan tahto koko ajan vetää meitä, koska saatana liitossa meidän lihamme ja oman tahtomme kanssa vetää koko ajan meitä lavealle tielle. Mutta tämä kutsuu meitä koko ajan kaidalle tielle. Siksi meidän pitää hiljentyä Herran edessä. Ja silloin me olemme nöyrtyneet tämän ilmoituksen edessä. Se on Herran edessä hiljentymistä. Kun emme anna oman lihan ja oman tahtomme puhua Herran sanaa vastaan. Pidämme tämä totuutena ja sanomme valheen hengelle, että hei, mä tunnistin sinut valheen hengeksi, koska tämä ilmoitus ilmoittaa sinun antavat ajatukset minulle valheeksi, koska tämä on totuus, jossa minä vaellan ja pyhityn. Sillä me tiedämme, että laki on hengellinen, mutta minä olen lihallinen, myyty synnin alaisuuteen. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen. Sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan sitä, mitä vihaan, sitä minä teen. Nyt on uudesti syntynyt ihminen siis kyseessä. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen. Nyt on kyse synnistä, uudesti syntyneen ihmisen teoista. Minä en tunne omakseni sitä, mitä teen. Meidän tehtävämme ei ole tuntea syntiä omaksemme, synnillisiä tekoja. Ja kun minä esimerkiksi tupakoin, mutta mä haluan koko sydämestäni siitä eroon. Minä en tunne omakseni sitä tupakkaa. Ja rukoilen, aina kun mä tupakoin, mä myönnän sen Jeesukselle, että mä tiedän, että on syntiä, pyydän sitä anteeksi. Ja pyydän, että Jeesus vapauta sinä, koska minä en ole monista yrityksistä huolimatta tästä eroon päässyt.
auta tekemään parannusta. Jeesus ei siunaa syntiä, jota vihaa, vaan siunaa parannusta, jota rakastaa, koska siinä hänen palvelijansa pyrkii elämään hänen sanojen ja käskyjensä mukaan. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen. Minä en tunne tupakointia minulle omakseni, koska minä tämä ilmoitus ilmoittaa sen synniksi. Ja siitä minä itsekin, minä tako tässä, tahtoa myös eroon. Ei ainoastaan siksi, että se ilmoitetaan synniksi, vaan siksi, että minäkin tahdon sitä eroon. Mutta on sitten syntejä, jotka riippuu meissä, joita me tahdomme tehdä, välittämättä siitä, että me tahdomme hengessämme seurata Kristusta. Synti, jota me tahdomme tehdä, mutta tahdomme siitä eroon vain siksi, että Kristus ilmoittaa sen täällä synniksi, on synti, jota me teemme vasten tahtoamme, vaikka tahdommekin tehdä sitä. Me siis rukoilemme hengessä Jeesusta apuun, että Jeesus, mulla on tällainen synti, jota mä teen ajoittain. Mä haluan tehdä sitä välillä. Alkoholistille alkoholi voi olla tällainen. Mutta jos alkoholisti haluaa alkoholista eroon, niin alkoholisti rukoilee, että Jeesus vapauta sinä minut tästä. Mutta koska hän on alkoholin vanki, hän juo koko ajan, kunnes hän on siitä vapaa. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen, sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan sitä, mitä vihaan, sitä minä teen. Alkoholisti tahtoisi jo pistää korkin kiinni pysyvästi, mutta ei pysty, koska on alkoholin vanki. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen, sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan sitä, mitä vihaan, sitä minä teen. Alkoholisti avaa korkin, jos ei nyt enää päivittäin, niin ainakin monta kertaa viikossa, ja toteuttaa sitä, mitä ei tahdo, koska tahtoo siitä eroon, koska seuraa Kristusta hengessä, ei lihassa. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen, sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan sitä, mitä vihaan, sitä minä teen. Mutta jos minä teen sitä, mitä en tahdo, niin minä myönnän, että laki on hyvä. Tämä ilmoittaa alkoholismin synniksi ja juomisen ja päihtymisen synniksi. Ja koska me seuraamme Kristusta hengessämme, me seuraamme häntä tämän ilmoituksen mukaan. Tämä on hengellistä ravintoa. Ihminen ei elä pelkästä leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta tulee. Alkoholisti siis myöntää, että laki on hyvä. Mutta jos minä teen sitä, mitä en tahdon, niin minä myönnän, että laki on hyvä. Koska hän haluaa seurata Kristusta. Hän myöntää, että tämä on hyvä oppi. On minulle parhaaksi, minun läheisillemme parhaaksi, minun vaellukselle parhaaksi, että minä luovun alkoholista. Laki on siis hyvä ja minä myönnän sen, koska haluan seurata Kristusta. Ja siksi minä, Jeesus, rukoilen sinulta apua, että sinä vapautat minut. Totuus on tekevä meidät vapaiksi. Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumi 15. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Alkoholisti, joka haluaa eron alkoholismista ja alkoholista ja kaikista muistakin synneistä, on puhdas sen sanan tähden, jonka Jeesus on meille puhunut. Tämän tähden, koska haluaa kaikista muistakin tämän sanan, lain ja sanan vastaisista teoistaan eroon. Hän on siis puhdistunut. Niitä ei enää Jeesus lue meille synneiksi, koska me tahdomme niistä eroon. Mutta jos minä teen sitä, mitä en tahdo, niin minä myönnän, että laki on hyvä. Nyt, niin en nyt enää tee sitä minä, vaan synti, joka minussa asuu. Vanha minä yrittää koko ajan repiä meitä lavealle tielle. Ja silloin se en ole minä, uudesti syntynyt minä, vaan se vanha minä, joka on elänyt aikaisemmassa elämässä niissä synneissä. Hän, joka on jo kuollut, niin vielä riippuu minussa kiinni. Ja siksi alkoholisti juo, vaikka ei enää tahdo juoda. Sillä minä tiedän, ettei minussa, se on minun lihassani, asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Alkoholisti tahtoo jo viinasta eroon ja alkoholista. Mutta ei pysty mitään, ei lihassaan kykene. Siksi tarvitsee Kristuksen apua. Ja koska hän myöntää synnin synniksi, eli alkoholismin, juopumuksen synniksi,
Hän myös rukoilee siihen Jeesusta apuun ja pyytää anteeksi sitä, että juopottelee. Ja Jeesus ei lue tällaista syntiä meille tuomioksi, vaan antaa armon, koska me tahdomme täyttää koko vaelluksessa kaikki hänen sanansa ja jokaisen käskyn, vaikka emme lihassa siihen kykene. Sillä minä tiedän, ettei minussa, ihminen on, se on minun lihassani, asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Ihminen on luonnostaan, luonnollisesti, Jumalan vastainen. Jokainen meistä lankeaa ja on matkalla kadotukseen, jos ei ota Kristusta vastaan. Ja ottaessamme Kristuksen vastaan me lähdemme seuraamaan häntä ja annamme itsemme pienentyä ja hänen kasvaa. Ja hän kasvaa vain sanojensa mukaan, tahtonsa mukaan meissä. Ja silloin se tapahtuu synti synniltä, pesten vaatteita puhtaaksi, pesten vaellusta puhtaaksi synnistä ja kuolleesta painosta ja lyijystä ja kaikesta saastasta, joka pimeydestä tulee. Sillä minä tiedän, ettei minussa, se on minun lihassani, asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaan hyvän toteuttamiseen ei. Alkoholisti haluaa siis eroa, mutta ei pääse. Minä haluan tupakasta eroa, mutta en pääse. Sillä sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee, vaan sitä pahaa, mitä en tahdo, minä teen. Sillä sitä hyvää, eli voiko mä haluaisin pistää pitkäripasen alkon oven jo pysyvästi kiinni. Sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee. Minä en pysty, koska minä olen lihassa liian heikko. Vaan sitä pahaa, mitä en tahdo, minä teen. Minä menen sinne jatkuvasti, vaikka en tahdo. Koska olen vanki. Jeesus tuli vapauttamaan vangitut ja katkomaan kahleet. Ja ne on pimeydestä ne pimeyteen vangittuja tekoja ja kahleita, jotka pitää me antaa saatanalle oikeuden vielä vaikuttaa meidän elämässämme. Jos minä siis teen sitä, mitä en tahdo, niin sen tekijä en enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Niin huomaan siis itsestäni minä, joka tahdon hyvää tehdä sen lain, että paha riippuu minussa kiinni. Sillä sisäisen ihmisen puolesta minä ilolla yhdyn Jumalallakin. Hengessä me siis seuraamme Kristusta, mutta lihassamme emme siihen kykene, ja siksi alkoholisti juo vielä, kunnes Kristus hänet vapauttaa. Kun totuus on tekevä meidät vapaiksi, niin se on tämä ilmoitus, jossa me pyhitymme, ja silloin me myönnämme kaikki opit tästä ilmoituksesta meidän parhaaksi. Mutta jäsenissäni minä näen toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Minun mieleni lakia vastaan. Meillä on kaikilla pyhillä on yksi mielisyys. Ja kun pyhät ovat yksimielisiä, he ovat yksimielisiä Jumalan kanssa ja silloin me olemme yksimielisiä Raamatun oppien kanssa. Mutta jäsenissäni minä näen toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan. Me olemme siis yksimielisiä Jeesuksen kanssa, Jumalan kanssa, joka ilmoittaa synnin täällä synniksi. Mutta meidän liha ja oma tahto vetää meitä koko ajan lävälle tielle. Ja koska meissä riippuu syntejä, niin me näemme jäsenissämme toisellaan. Me aina teemme niitä välillä, vaikka emme tahdo, koska seuraamme Kristusta, joka sotii minun mieleni lakia vastaan. Eli sitä lakia vastaan, joka on meidän sydämeemme painettu. Ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumista. Kiitos Jumalalle Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Niin minä siis tämmöisenäni palvelen mielelläni Jumalan lakia, mutta lihalla synnin lakia. Kiitos Jeesus. Aamen. Mä nyt taisin sen saada siihen väännettyyn. Mä pelkäsin, että en mä sitten kuitenkaan saa. Mutta kyllä mä nyt se aika hyvin sain siihen pistettyä. Kiitos Jeesus. Aamen. Ja sitten tämä mun lyhyt kirjoitus täällä Facebookista. Mitä on hiljentyminen Jumalan edessä? Onko se sitä, että etsitään rauhallinen paikka, jossa saamme olla kahden Jumalan kanssa ja kuunnellaan, mitä Jumalalla on sanottavaa? Jos me emme myönnä syntiä synniksi, joka täällä synniksi ilmoitetaan, niin me sanomme koko ajan rukouksessa Jeesukselle, että mutta sähän jo kuolit meidän syntien puolesta. Kyllähän minä siis saan tehdä tätä. Ei minun tule synnestäni luopua, sillä sinä annat armon rakkaudessasi. Sinähän sanot rakastavasi synnistä, syntiä. Eikö synnillistä?
syntistä. Joten jos sinä rakastat syntistä, sinä rakastat minua, koska minä syntiä teen. Katumus Herran tahdon vastaisesta teoista on pyhitystä. Ja jos me kerran kadumme, me emme tahdo tehdä sitä, vaan tahdomme siitä eroon ja rukoilemme siihen Jeesusta apuun. On syntejä, joita ihminen, koska ihminen on Jumalan vastainen luonnostaan, ei edes synneiksi miellä, vaikka tämä ilmoitus sanoo sen synniksi. Mutta koska me emme seuraakaan Jumalaa Jeesusta lihassamme, vaan hengessä, me myönnämme sen synniksi, vaikka omasta mielestämme se on täysin mitään sanomaton teko, tai ajatusmalli, tai tunnetila. Mutta kun se täällä ilmoitetaan synniksi, niin me myönnämme ja sanomme, että okei Jeesus, mun mielestä mä olen vain pelkkä ihminen ja mulla on omat moraalikäsitykseni, mutta mä haluan seurata sinua ja sinun moraalikäsityksiäsi. Ja minun mielestäni tämä ei ole edes syntiä. Minä en Jeesus osaa katua tätä. Anna sinä minulle katumus. Ja jos en osaa siltikään katua, niin minä kadun tätä vain siksi, koska se on sinun tahtoasi vastaan. Pyydän sinulta Jeesus koko sydämestäni. Vapauta minut tästä, että tämäkin poistuisi ja olisi taas yksi tahra vähemmän sekä vaatteessani että vaelluksessani. Onko se sitä, että etsitään rauhallinen paikka, jossa saamme olla kahden Jumalan kanssa ja kuunnellaan, mitä Jumalalla on sanottavaa? Se on sitä. Se on juuri sitä, mutta vain jos myönnämme synnin synniksi. Ja tunnistaessamme myönnämme ja pyydämme anteeksi. Ja jos lähimmäistä vastaan rikomme, me pitää vaeltaa täällä rakkauden kaksoiskäskyssä, ja se on rakasta ensimmäisenä Herraa sinun Jumalaasi, ja sitten hänen tahdollaan, hänen sanallaan, hänen laillaan, hänen käskyillään, pyhällä moraalilla, itseäsi ja lähimmäisiäsi. Ja kun me huomaamme, että me kohtelemme lähimmäistämme synnillä, me myönnämme sen myös lähimmäiselle, me pyydämme häneltä anteeksi, ja jää hänen tehtäväkseen, pystyykö hän anteeksi antamaan vai ei. Mutta pyydämme myös niitä tekoja Jeesukselta anteeksi, koska ne on hänen vihansa kohden ne teot. Ja jos meitä kohden tehdään syntiä, me ilmoitamme Jumalan sanalla synnin tekijälle, että näin sanoo Herra sinun teoistasi minua kohtaan. Ne on Herran vihan alaisuudessa ne sinun tekosi. Sinun pitäisi nyt myöntää se, että sinä teet syntiä minua kohtaan. Ja jos hän nöyrtyy ja pyytää anteeksi, me olemme pelastaneet, jos hän ei tiennyt tekevänsä syntiä, niin me olemme opettaneet häntä vähän tällä, että ai sä et tiennyt, että sä teet syntiä. No nyt sä tiedät ja oot tullut taas vähän viisaammaksi. Mutta jos hän tahalteen teki sitä syntiä ja pyytää anteeksi, niin hän on nöyrtynyt tämän ilmoituksen edessä. Ja olemme voittaneet veljemme Jeesukselle, Kristukselle, koska hän ei kieltäytynyt pyytämästä anteeksi ja sanonut, että mä saan tehdä, Jeesus antaa mulle armon, koska rakastaa minua. Hän saa siis alistaa meitä synnillä oman mielensä mukaan, jos näin sanoisi. Jeesus sanoo Raamatussa näin. Tästä nyt tulee taas pidempi kuin piti. No, pistetään ensin tämä. Jaakobin kirje 5.19 eteenpäin, se on pari jaetta. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta, eli tästä ilmoituksesta, ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Meitä vastaan, kun rakkauden kaksoiskäskyä rikotaan, eli tehdään syntiä meitä vastaan. Ja me ilmoitamme sen totuudella, koska sellainen hän on eksynyt tästä ilmoituksesta, koska tekee syntiä. Niin me palautamme hänet tänne, jos hän kuulee tämän ilmoituksen, jonka me hänelle synnilliseksi, jolla me hänen tekonsa synnilliseksi ilmoitamme. Pelastaja, sielujen pelastaja on käyttänyt meitä pelastaakseen eksyneen eksymyksestä ja syntisen synnillisistä teoista. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänet sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Te eksytte, jos ette tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa. Ajatelkaa, mikä voima tässä kirjoituksessa asuu.
Täällä asuu voima pelastaa ihmisten sieluja. Voima hakea eksymyksestä eksynyt. Voima saada seurakuntaan rauha, koska kaikki tahtovat seurata tätä ilmoitusta ja elää näiden oppien mukaan. Jos siellä joku on, joka ei tahdo, niin tämä ilmoitus ilmoittaa hänen tahtonsa synnilliseksi, hänet lihalliseksi. Ja nyt sitten piti se Jeesuksen sanat tähän pistää siitä, että jos joku tekee syntiä meitä kohtaan. Niin mitä meidän pitää tehdä? Jeesus suhtautuu sellaiseen ihmiseen, joka tekee syntiä sinua kohtaan, eikä myönnä sitä synniksi, vaikka hän sen täällä synniksi ilmoittaa, niin hän suhtautuu sellaiseen kuin publikaani ja pakanaan, kuin uskosta osattomaan. Eli anteeksi pyytöä odotellessa, sinä voit jos ei hän aio tehdä, niin sinä voit suhtautua häneen kuin publikaanin ja pakanaan, jos olet nuhdellut häntä kahden kesken. Tehnyt hänelle selväksi myös seurakunnan vanhemmiston jäsenillä, että hän on tehnyt syntiä sinua kohtaan. Ja jos ei hän ole niitäkään kuunnellut, niin sinä olet kertonut se seurakunnalle, jotta myös he osaisivat suhtautua synnissä eläjään, niin kuin publikaaniin ja pakanaan. Näin suhtautuu Jeesus ja käskee myös meitä suhtautumaan. Matteuksen evankeliumi 18:15. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Tuolla äsken sanottiin, niin olet voittanut veljesi Kristukselle. Mutta jos ei kuule, niin menkö omia menojaan niin kauan, kunnes tulee ja pyytää sinulta anteeksi. Jeesus ei pakota seuraamaan häntä. Tuolla äsken sanottiin, että se, joka hakee, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että palauttaja on pelastanut hänen sielun ja tuonut synnit valoon. Tässä sanotaan, että niin olet voittanut veljesi, jos hän kuulee sinua. Mutta jos ei kuule, niin hyvä paimen antaa eksyneen lampaan mennä omia menojaan, koska hän eksynyt lammas ei tahdo palata tänne. Ei pakota seuraamaan häntä. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan nojalla. No, todistajan sanalla. Ja ne sanat kaikuvat siis täällä, joita pyhä morsian vain toistaa. Jumalan sanoja. Ja silloin myönnetään synti synniksi. Ja pyydetään niitä anteeksi. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Mutta jos hän ei seurakuntaakaan kuulla, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani. Totisesti. Eli sitten hän pitää vielä pistää kuinka seurakunnan pitää suhtautua tällaiseen, johon Jeesuskin suhtautui, että kun hän olisi uskosta osaton, matkalla paatumukseen. Ei ole hyvä, että tämä on ensimmäinen korintolaiskirje 5:6 eteenpäin. Ei ole hyvä, että kerskaatte, ettekö tiedä, että vähäinen hapatus hapattaa koko taikinan. Eli vähäinen hapatus on sanoja ja oppeja, jotka on tätä vastaan. Älkää kerskatko ja väittäkö, että te olette oikeassa, jos tämä ilmoitus todistaa oppinne Jumalan tahdon oppeen vastaiseksi. Peratkaa pois vanha hapatus, eli perkaaminen tarkoittaa sitä, että hylätkää vanhat oppinne, että teistä tulisi uusi taikina, niin kuin te olettekin on jo happamattomat, eli te olette jo pyhiä ja vaellatte tässä ilmoituksessa, näiden oppien mukaan. Sillä onhan meidän pääsiäislampaamme Kristus teurastettu. Viettäkäämme siis juhlaa, ei vanhassa hapatuksessa, eli ei vain omissa opeissamme, eikä ilkeyden ja pahuuden hapatuksessa, eli emme synneissä, vaan puhtauden ja totuuden happamattomuudessa. Tämä on totuus ja meidän pyhä oppi. Minä kirjoitin teille kirjeessäni, että te seurustelisi huorintekijän kanssa. En tarkoittanut yleensä tämän maailman huorintekijöitä, tai ahneita, tai anastajia, tai epäjumalan palvelijoita, sillä silloinhan teidän täytyisi lähteä pois maailmasta. Sanotaan, että antaa maailman mennä menoja, mutta pidetään seurakunta pyhänä.
Vaan minä kirjoitin teille, että jos joku, jota kutsutaan veljeksi, on huorintekijä, eli jota kutsutaan uskovaksi, joka on seurakunnassa, on huorintekijä tai ahne tai epäjumalan palvelija tai pilkkaaja tai juomari tai anastaja, että te seurustelisi, ettekä söisikään semmoisen kanssa. Sillä onko minun asiani tuomita niitä, jotka ovat ulkopuolella? Ettekö tekin tuomitse vain niitä, jotka ovat sisäpuolella? Sillä onko minun asiani tuomita maailman ihmisiä? Ettekö tekin tuomitse vain seurakuntalaisia? Mutta ulkopuolella olevat tuomitsee Jumala, poistakaa keskuudestanne se, joka on paha. Ja mitäs Paavali tähän sanoo taas? Roomalais 6:16. Tai 6:10. Sillä minkä hän kuoli, tässä Paavali puhuu nyt Jeesuksesta, sen hän kertakaikkiaan kuoli pois synnistä, eli hiljentyenä isänsä edessä, myöntäen synnin synniksi, tappaen Jeesuksen, hiljentäen Jeesuksen, eli ihmisen, ja vaeltaen täällä Kristuksena. Sillä minkä hän kuoli, hän kertakaikkiaan kuoli pois synnistä, mutta minkä hän elää, sen hän elää Jumalalle. Niin tekin, pitäkää itsenne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävinä Jeesuksessa Kristuksessa. Eli hiljentäkää ihminen teissä, antakaa Jumalan puhua, antakaa Jumalan toimia teidän kauttanne. Ja se on mahdollista vain, kun me nöyrymme tämän ilmoituksen edessä. Myöntäen synti synniksi. Tunnustaen sen ja pyytäen anteeksi, niin ihmisiltä kuin Jeesukselta. Jos ihmistä vastaan olemme rikkoneet, kuuluu meidän pyytää myös ihmiseltä anteeksi, sillä ilman pyhitystä ja rauhaa ihmisten kanssa emme olemme näkevä Jumalaa. Pyhitys tapahtuu tässä ilmoituksessa ja rauha tapahtuu myös tässä ilmoituksessa lähimmäistemme kanssa. Silloin me myönnämme, jos me teemme syntiä lähimmäistemme kohtaan ja nuhtelemme, jos meitä kohtaan tehdään. Älköön siis synti hallitko teidän kuolevaisessa ruumiissanne niin, että olette kuuliaiset sen himoille. Älkää antako jäseniänne vääryyden aseeksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eleväksi tulleena Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseeksi Jumalalle. Sillä synnin ei pidä teitä vallitseman, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Muistakaa, mitä äsken tuolla sanottiin. Ei ole meidän tehtävämme tuomita ulkopuolisia, vaan heitä, jotka ovat lain armon alla. Jos siellä tehdään syntiä, niin meidän tehtävä on nuhdella. Ei tuomita ihmistä, vaan teot. Sillä synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska et ole lainalla, vaan armonalla. Tässä sanotaan, te ette siis saa tehdä armonalla syntiä, tahallista syntiä. Katumatonta syntiä. Kaikista synneistä teidän tulee tahtoa eroon. Kuinka siis on? Saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lainalla, vaan armonalla? Pois se! Paavali lyö koko auktoriteetillään nyrkin pöytään alkuseurakunnan edessä ja huutaa, tässä on huutomerkki, pois se! Ette saa tehdä syntiä armon alla, tai joudutte ulkopuolelle, lain alle. Ulkopuoliset tuomitsee Jumala. Täällä te elätte armon alla ja teitä ei tuomita, jos te tahdotte kaikista synneistänne eroon ja myönnätte tämän totuudeksenne ja pyhitytte siis tämän ilmoituksen mukaan. Ettekö tiedä, kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, jota te tottelette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Eli jos me emme tahdo synnistämme eroon, me palvelemme syntiä omaksi kuolemaksemme, koska synnin palkka on kuolema. Tai kuuliaisuudeksi, tai sitten me myönnämme sen synniksi ja tahdomme siitä eroon, vaikka emme itse pääse ja olemme kuuliaisia, meistä tulee vanhurskaita. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita, nyt olette tulleet sydämeksenne kuuliaisiksi sille opin muodolle, jonka johtoon te olette annettu. Tämä on se opin muoto, jonka johdossa me olemme. Ja kun me olemme johdatuksessa, me vaellamme tässä. Kiitos Jeesus. Aamen. Onko
Mitä on hiljentyminen Jumalan edessä? Onko se sitä, että etsitään rauhallinen paikka, jossa saamme olla kahden Jumalan kanssa ja kuunnellaan, mitä Jumalalla on sanottava? Tähän me päästiin äsken ja me tulimme siihen tulokseen, että se sitä on, että ei ole. Kaikki riippuu siitä, olemmeko nöyrtyneet tämän ilmoituksen edessä. Ottaneet tämän ohjenuoraksemme ja tallettaneet tämän opin muodon, jonka johtoon meidät on annettu sydämeemme ja haluamme elää johdatuksessa täältä hakien oppimme. Vai niin me olemme johdatuksessa? Vai onko se sitä, että kuolemme omalle tahdollemme ja lihamme tahdolle, se on minä itse, ja nöyrymme Jumalan tahdon edessä? Hiljentyminen Jumalan edessä on sitä, että pidämme itsemme hiljaa ja annamme Jumalan puhua. Eli emme sano rukouksessa tämän vastaisia asioita. Kyllä, muuten saan tehdä sitä ja tätä ja tota, vaikka täällä sanot. Tai muuten me pidämme Jeesusta ja Pyhää Henkeä valehtelijoina. He eivät koskaan puhu tätä ilmoitusta vastaan. Hiljentyminen Jumalan edessä on sitä, että nöyrymme hänen sanojensa edessä ja myönnämme totuudeksi, jossa me pyhitymme. Hiljentyminen Jumalan edessä on siis Jumalan sanan myöntämistä totuudeksi ja jokaisen opin Jumalan sanasta myöntämistä opeiksi meidän parhaaksemme suoraan Jumalan sydämeltä. Hiljentyminen Jumalan edessä on siis Jumalan tahdon mukainen vaellus, johon me rukoilemme Jumalalta apua hänen sanojensa mukaan, hänen tahtonsa, se on hänen sanansa mukaiselle vaellukselle. Totuus sydämeemme painettuna, ja kun me haemme täältä oppimme, me tunnistamme valheen hengen. Johanneksen evankeliumi 8.31. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen. Jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani. Ja te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Opetuslapsia meistä tulee siis, jos me pysymme hänen sanoissaan. Elämme näistä sanoista. Ja silloin vasta me tulemme tuntemaan totuuden. Ja totuus on tekevä meistä vapaiksi, koska emme puhu Jeesukselle, emmekä kellekään muulle tämän totuuden vastaisia asioita, vaan myönnämme synnin synniksi ja pyhitymme tässä. Kun me kävelemme kaidan portin läpi, ahtaan portin läpi, meidän tehtävä on jättää oma tahto ja lihan tahto sen portin tuolle puolelle. Ja silloin me olemme hiljentyneet Jeesuksen edessä. Hänen sanojensa mukaiselle vaellukselle, joka alkaa heti ahdetaan portin, kun olemme sen jättäneet tuonne ja sinne on jäänyt liha ja oma tahto, siitä tulee kaitatie. Tälle tielle meidän on rukoiltava hänen sanojensa mukaisia rukouksia. Siellä tiellä me emme kaidalla tiellä, emme voi tehdä syntiä, tahallista syntiä, vaan niistä kaikista tulee tahtoa tahallisesti eroon. Hiljentyminen Jumalan edessä on siis lyhykäisyydessään Jeesukseen uskomista, ja jos uskomme häneen, me uskomme kaiken sen, mitä hän totuudekseen Jumalan sanassa ilmoittaa, ja ojentaudumme Jumalan sanan mukaiseen elämään, siinä jatkuvaa parannusta tehden. Kun Jeesus sanoo, Jumalan valtakunta on tullut lähelle, uskokaa evankeliumia ja tehkää parannus. Jeesus sanoi, että uskokaa joka ikinen sana, minkä hän totuudekseen täällä ilmoittaa, sillä hän ei valehtele. Kun Raamatussa sanotaan, että kun me olemme uskottomat, on Jumala kuitenkin uskollinen, sillä itseään hän ei kieltää saata. Se tarkoittaa, että Jumala ei ole uskollinen tottelemattomalle palvelijalleen tai uskottomalle palvelijalleen, vaan omalle totuudelleen, sillä hän ei pysty valehtelemaan. Johanneksen evankeliumi 7.38. Joka uskoo minuun, hänen sisimmässään on niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elämän veden virrat. Jeesus puhui koko ajan kirjoitusten mukaan. Kun hän vastasi saatanalle, ei ihminen elä pelkästä leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka tulee Jumalan suusta, hän sanoi, kirjoitettu on. Jeesus antoi omalla esimerkillään esimerkin, kuinka meidän tulee valtaa. Turvaten kirjoituksiin. Jeesuskin teki niin. Ja jos me seuraamme häntä, me seuraamme hänen esimerkkiään. Johanneksen evankeliumi 17.17. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin minäkin olen lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Tässä Jeesus antaa meille esimerkin, kuinka hän pyhitti elämänsä. Jumalan sanassa, ja näin sana tuli siis hänessä lihaksi ja poika ihmiseksi. Ja rukoilee Jumalaa, että pyhitä heidät, pyhitä sinä myös heidät totuudessa. Ja sinun sanasi on totuus.
Ja minä itse omalla vaelluksellani annan heille esimerkin, kuinka he voivat seurata minua. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Totuus on, että täällä ilmoitetaan synti synniksi, ei omassa tunnossa tai missään muualla, vaan täällä. Ja jos täällä ilmoitetaan synti synniksi, tulee meidänkin myös vaeltaa siinä ilmoituksessa, jotta voisimme pyhittyä totuudessa. Eli myöntää synti synniksi, kun sellainen tunnistetaan, ja pyytää sitä anteeksi. Matteuksen evankeliumi 4:4. Mutta hän vastasi ja sanoi, kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta tulee. Johanneksen evankeliumi 15:3. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Kun Jeesus pesi opetuslastensa jalat, hän sanoi, sille riittää, joka on kylpenyt, että hänen jalkansa pestää ja pidetään puhtaana. Ja Jeesus sanoi myös, että jos minä en sinua pese, sinä et kelpaa minulle. Ja tässä hän sanoo, kuinka, mikä on jalkojen pesua. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Eli joka on kylpenyt, on uudesti syntynyt ja lähtenyt vaeltamaan tässä. Sille riittää, että hänen vaelluksensa pidetään puhtaana. Ja se on tämä ilmoitus, joka pitää meidän vaelluksen puhtaana, jos me olemme nöyrtyneet tämän mukaan elämään. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen puhunut. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Se on ehto rukous vastauksille. Hänen sanansa mukaiselle vaellukselle, hänen sanansa mukaisia rukouksia. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Isä rakasti poikaa niin paljon sellaisella eräänlaisella poikkeuksellisella rakkaudella. Hän lähetti poikansa rakkaudessaan vaeltamaan tänne synnittömänä, jotta hänen poikansa antaisi esimerkin langenneelle maailmalle, kuinka pyhitytään ja kuinka rakastetaan Kristusta enemmän kuin omaa ja lihansa tahtoa. Kristus rakasti enemmän isäänsä kuin sitä ihmistä, joka hän oli, joka Raamatun mukaan hän joutui kaikenlaisiin kiusauksiin. Ja hän tietää ja tuntee, minkälaista on ihminen olla. Jeesusta siis saatana pääsi kiusaamaan, ja sen todistaa se, kun Jeesus puhui saatanan kanssa, että kirjoitettu on. Ja aina kiusauksissa sanoi, että kirjoitettu on, eli turvasi kirjoituksiin. Ja antoi näin esimerkin, kuinka me turvaamme. Meidänkin tulee vaeltaa. Pysykää minun rakkaudessani. Ja sitten tulee, kuinka me pysymme hänen rakkaudessaan. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Tämä on siis esimerkki meille. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani. Sitä antaa esimerkin. Pitäkää minun käskyni, jotta pysyisitte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskynyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Tämä minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Täydellinen ilo on autuas ihminen. Tämä on minun käskyni, että te rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Jeesus vaelsi vain tämän ilmoituksen mukaan ja sana tuli hänessä lihaksi ja poika ihmiseksi, eli Jumala ihmiseksi. Ja nyt käskee meitä rakastamaan toisiamme ja itseämme rakkauden kaksoiskäskyn mukaan. Hänen esimerkkiään toistaen omassa elämässämme. Hän ei ketään vastaan tehnyt syntiä. Ei millään osa-alueella, eikä mitenkään. Ei puhunut, ei tuntenutkaan, eikä varsinkaan tehnyt tekoja. Tämä on minun käskyni, että te rakastatte toisianne. Niin kuin minä olen teitä rakastanut. Eli kun me olemme täällä kanssakäymisessä ihmisten kanssa, meidän tulisi muistella, miten Jeesus tässä kohdassa tekisi. Jos mä nyt haluaisin vaikka tempasta mustan silmän tolle, niin olisikohan Jeesus tehnyt sen sama? Vai pitäisikö mun yrittää nyt jotenkin tästä selvitä ilman, että mä pieksen? Tai olisiko Jeesus jakanut tahallisia loukkauksia? Jos me piestään tai jaetaan tahallisia loukkauksia, niitä pitää tulla
pyytää anteeksi ja oikeasti katua niitä. Jos emme osaa katua, niin rukoilemme siihen Jeesusta apuun, että me enää tekisi sitä toistamiseen. Ja tämä on parannusta, jos se tulee koko sydämestä. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin, että hän antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Ne teot, joita Kristus tekee meidän kauttamme, on aina sananmukaisia tekoja. Ja ne ei ole meidän omia tekojamme. Mutta ilman tekoja, joita Kristus tekee kauttamme, on meidän uskomme kuollut, koska Kristus ei voi toimia tottelemattomien kautta. Kun Jeesus antaa meille tehtävän, se pitää myös tehdä. Ja jos emme uskalla tai muuten olemme kykenemättömiä, me rukoilemme siihen apua Jeesukselta. Ja Jeesus vastaa nöyrän rukoukseen. Jos meidän sanamme ja hänen käskynsä pysyvät meissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Se on lupaus Jeesukselta rukousvastauksista. Mutta hän ei vastaa meidän oman tahtomme mukaisiin rukouksiin, jossa me vaellamme laveaa tieltä. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Se oli Johannes 15.8. Hetkinen. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Hedelmät on tekoja. Ja tekojen seurauksia. Kun Jeesus toimii meidän kauttamme, me teemme tekoja, jotka kantavat hedelmää. Me emme tee niitä lihassamme, vaan ne on Jeesuksen tekoja. Ja Johanneksen evankeliumi 8.31 Jeesus sanoo, kuinka meistä tulee opetuslapsia. Ensin tässä 15.8. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. 8.31. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen. Uskoivat häneen tarkoittaa sitä, että uskoivat hänen sanoihinsa, että okei, toi puhuu totuuksia ja noin meidän tulee tehdä. Jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani. Ja te tulette tuntemaan totuuden. Ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Ja sitten Paavali, Filippiläiskirja 3. sanoo, että hän vaeltaessaan täällä ja opettaessaan alkuseurakuntaa, niin hän myöntää, että hän ei ole vielä päässyt taivaaseen. Vaan hän elää täällä lihallisessa ruumissa, niin kuin siellä alussa luin sen, oliko se roomalaiskirjasta. Hän elää täällä lihallisessa ruumissa ja hän myönsi, että jossain vaiheessa mun liha ja oma tahto saattaa olla voimakkaampi, jos minun saatana pystyy hänet ajamaan sellaiseen kohtaan, ettei pysty enää parannusta tehdä niistä. Ei enää kertakaikkiaan tahda. Ja siihen loppui pyhitys, koska hän poistui täältä pysyvästi. Filippiläiskirja 3.11. Jos minä ehkä kyseenalaistetaan koko pelastus. Koko henkilökohtainen pelastus kyseenalaistaan. Ja Paavali itse. Jos minä ehkä pääsen ylösnousemiseen kuolleista, ei niin, että olisin sen jo saavuttanut, tai että jo olisin tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut. Tulepa tässä nyt. Mun pitää nyt sanoa, mä olen jo vähän väsynyt, niin mä sanon tähän nyt yhden kohdan Raamatusta, en edes hae sitä. Kun väkevä, kai se on pakko hakea. Matteuksen evankeliumi 12.40. Eli mitä me luettiin tuolta äsken?
koskapa Jeesus Kristus on voittanut minut. Kun saastainen, tämä on taas Matteus 12.43, kun saastainen henki lähtee ihmisestä, kuljeksii se autoja paikkoja ja etsii lepoa, eikä löydä. Silloin se sanoo, minä palaan huoneeseeni, josta lähdin, ja kun se tulee, tapaa se huoneensa tyhjänä ja lakaistuna ja kaunistettuna. Silloin se menee ja ottaa mukaansa 7 muuta henkeä pahempaa kuin se itse, ja ne tulevat sisään ja asuvat siellä, ja sen ihmiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset. Niin käy myös tälle pahalle sukupolvelle. Voi voi, tämä oli nyt eri evankeliumi, mitä mä etsin, mutta odotas, jos minä löydän. Jospa mä saisin sen Luukkaasta. Siinä se on kerrottu, mitä mä tarkoitan. Mitä Paavali tarkoitti, kuinka Jeesus voitti hänet. Tämä on mulle hieman vaikeeta, kun Google ei tunne sanomaa. Nyt löytyy ainakin Luukas. Mutta tuntee sanat. Elikä Jeesus, Paavali sanoi, koska Jeesus on voittanut hänet. Kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Kun Paavali eli omassa voimassaan, vaikka uskoikin kirjoituksiin, hän teki vain kirjoitusten mukaan tappaessaan kristittyjä, niin, ja teki vain niiden fariseusten ja rabbien ohjeiden mukaan, kun hän kristittyjä tappoi. Hän oli väkevä omassa voimassaan. Ja kuka siellä oli väkevä? Siellä oli saatana väkevä. Ja saatana vartioi tätä kartanoa, joka oli Paavali. Kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Mutta nyt Paavali sanoi, että Kristus on hänet voittanut. Koska Paavali vaeltaa tässä. Ja Kristuksen omaisuus on turvassa, eli Paavali. Paavali haki kaikki oppinsa täältä ja opetti tätä. Siksi saatanan oli väistyttävä Paavalin elämästä. Ja mihin Paavali oli siis pukeutunut, kun pystyi sanoa, että Jeesus on voittanut hänet? Hän oli pukeutunut paitsi Kristukseen, hän oli pukenut myös päällensä uuden ihmisen, mutta myös Pyhän Hengen koko sota-asua. Ja kai sekin pitää tähän. Nyt kun tähän lähdettiin tätä avaamaan, niin nämä pitää kaikki hakea täältä. Kiitos Jeesus, että siunaat. Ja anteeksi mun ylpeytäni. Aamen. Elikkä Paavali oli pukeutunut Pyhän Hengen koko sota-asuun. Ja siksi Kristus pystyi... Se oli, kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Paavali oli Kristuksen omaa, mutta vasta kun hän valitsi Herrakseen Jeesuksen Kristuksen ja myönsi ne virheensä ja alkoi pitämään omaa vanhaa elämänsä roskana. Eikä enää hakenut niitä vanhoja oppeja sieltä, vaan alkoi vaeltamaan näissä opeissa ja opettamaankin jopa tätä. Kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Mutta ennen sitä Paavali oli väkevä omassa voimassaan, ja siellä oli väkevänä saatana. Ja se Paavalin omat opit oli saatanan aseita. Jos Paavali olisi pitänyt omista opeistaan kiinni, kun Kristus hänelle omat oppinsa opetti ja ilmestyi kirkkaudessa hänelle, niin saatana olisi ollut väkevä Paavalissa. Ja Paavali ei olisi koskaan alkanut opettaa. Ei olisi koskaan oppinut uudesti syntynyt. Paavali oli uskovainen ja vaelsi vanhan testamentin oppien mukaan, joka antoi luvan Jumalan pilkkaajat telottaa. Voi kun tässä oli joku hyvä esimerkki.
Paavali siis olisi voinut pitää sitä henkeä, joka oli Kristus, joka tuli kirkkaudessa ja teki Paavali hetkellisesti sokeaksi. Olisi voinut pitää sitä, jos olisi järkeillyt asian, niin pitää sitä saatanana, joka ilmestyi hänen valon enkelinä. Ja pyrki saamaan Paavalin seuraamaan näitä kristittyjä ja Jeesusta, joka ei ollut, ja Kristus ei ollut juutalaisoppien mukaan vielä edes ilmestynyt ja kuollut. Mutta todellisuudessa oli totuus, sen he meille todistaa. Paavali olisi siis voinut sanoa kirjoitusten mukaan, että häivy saatana, sinä ilmestyit minulle valon enkelinä. Näin sanoo kirjoitukset. Ja saatana olisi ollut edelleen hänessä väkevä. Ja Paavali olisi jatkanut kristittyjen tappamista. Mutta toisin kävi. Ja siksi Paavali pukeutui pyhän hengen koko sota-asuun. Ja Kristus oli hänessä vahva. Ja hän pieneni, koska hän koko ajan, jos hän huomasi, että hänen oppinsa on näitä oppeja vastaan, niin hän luopui omista opeistaan. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita vastaan, pahuuden enkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Näin on Kristus voimallinen meissä. Ja me olemme edelleen hänen omia, koska teemme vastarintaa pahaa vastaan, saatanaan vastaan. Ja kaikki synnit on pimeydestä ja hänen töitään, joita hän haluaa tehdä meidän kauttamme, jotta valtaisimme häntä seuraten laveaa tietä. Mutta sanoisimme seurakunnassa, että joo, me seuraamme Kristusta. Olisimme siis ulkokullattuja, vaikka sisältä olemme täynnä saastaa ja kaikkea kuolleiden luita. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Tuolla äsken puhuttiin, kuinka Paavalin on täytynyt pukeutua totuuteen ja Pietari pukeutui totuuteen. Ja antaa meille siis esimerkin, ja se on tämä ilmoitus. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettynä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniskaan. Ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Rauhan evankeliumi ja totuus on molemmat Jumalan sanaa, josta me elämme. Emme ainoastaan leivästä. Kaikessa ottakaa kilpi, jolla voitte sammuttaa pahan palavat nuolet. Mikä on kilpi, jolla voimme sammuttaa pahan palavat nuolet? Se on tuossa aluksi oli siis totuus ja evankeliumi. Ja meidän pitää uskoa evankeliumi, eli ne sanat totuudeksi, jotka Jeesus evankeliumissa sanoi. Ja hän sanoi, että pitäkää minun sanani ja käskyni. Se on uskon kilpi, mutta se on vain meidän vaelluksemme. Mutta uskon kilpi on sanan ja käskyjen mukaiset avun pyynnöt, eli rukous sananmukaiselle vaellukselle. Ja näin Jeesus sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet ja antaa meille ymmärrystä, viisautta ja pitää meidät nöyrinä, jos me rukoilemme nöyryyttä, viisautta ja ymmärrystä ja rohkeutta. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Jumalan sana on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja se on aivoitusten ja sydänten tuomitsija. Tässä on siis koko tämä Jumalan sota-asu. On Jumalan sana, sillä pelastuksen kypärä on kuin foliohattu, josta kimpoaa valheen hengen antamat ajatukset, koska me vaellamme totuudessa ja pyhitymme siitä. Kun meille tulee valheen hengeltä ajatus ja tunnistamme sen valheen hengeltä tulleeksi tällä ilmoituksella, koska olemme alistaneet meidän vaelluksemme ajatukset ja jopa tunnetilat tämän ilmoituksen mukaiseksi. Ja aina kun tunnistamme synnin, me myös tunnustamme sen ja pyydämme sitä anteeksi. Kiitos Jeesus. Aamen. Ja takaisin tähän Luukkaaseen. Kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Mutta kun häntä väkevämpi karkaa hänen päälleensä ja voittaa hänet, ottaa hän häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti, ja jakaa häneltä riistämänsä saaliin. Kun Paavali tuli uskoon ja lähti seuraamaan Kristusta, niin Kristus voitti Paavalin, mutta voitti myös väkevän hengen Paavalissa, eli saatanan. Kristus tuli ja voitti molemmat, ja Paavali alkoi seuraamaan hänen oppejaan, jota sanoikin seuraamassa ja seurasi loppuun asti.
Ja Kristus siis voitti sekä Paavalin että saatanan Paavalissa. Ja se tapahtui vain siksi, että Paavali lähti vältämään tämän opin mukaan. Mutta kun häntä väkevämpi karkaa hänen päällensä ja voittaa hänet, ottaa hän häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti, ja jakaa häneltä riistämänsä saaliin. Ja näin tapahtuu lankeamisesta, jos ei siitä lankeamisesta tehdä parannusta, niin tulee luopumus, koska sydämemme paatuu. Jos me luovumme näistä opeista, jotka on siis Pyhän Hengen koko sota-asu, niin meitä väkevämpi, joka on saatana, karkaa meidän päällemme ja voittaa meidät. Ottaa hän häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti. Alun perin vaelsimme luottaen tähän ja jakaa häneltä riistämänsä saaliin. Ja tässä kerrotaan, kuinka se saalis jaetaan muiden pimeyden henkien ja voimien kanssa. Joka ei ole minun kanssani, se on minua vastaan. Joka ei minun kanssani kokoa, se hajottaa. Jotka ovat Kristuksen kanssa, niin heissä Kristus kasvaa ja he vähenevät ja he vaeltavat näiden oppien mukaan. Jotka eivät vaella näiden oppien mukaan, on Kristusta vastaan. Joka ei minun kanssani kokoa, se hajottaa. Kun saastainen henki lähtee ihmisestä, se lähtee ainoastaan Pyhän Hengen kautta, kuljeksii avulla ja voimasta, ei omasta tahdosta. Saastainen henki ei lähde ihmisestä koskaan, jos ei Pyhä Henki sitä poista. Ja Pyhä Henki, saastainen henki lähtee vasta sitten, kun se pakotetaan lähtemään sieltä. Pyhä Henki voi ajaa saastaisen ihmisen pois ihmisestä ja tehdä hänestä uskovan. Mutta jos se uskova lähtee jossain vaiheessa pois tästä eikä aiokkaan palata, niin saastainen henki saa oven auki ihmiseen. Ja se ihminen on itse avannut sen oven. Se on hänen päätös. Kun saastainen henki lähtee ihmisestä, kuljeksii se autioita paikkoja ja etsii lepoa. Ja kun ei löydä, sanoo se, minä palaan huoneeseeni, josta lähdin. Tässä tilanteessa saastainen henki, kun sillä ei ole kotia, tulee sinne, missä se aikaisemmin asui, eli ihmisen luo. Ihmisen huone on hänen sisällään. Siellä on nyt pyhä henki. Ja alkaa eksyttämään sitä ihmistä. Te eksytte, kun ette tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa. Ja eksyttää ja eksyttää ja eksyttää. Ja jos tämä ihminen eksyy, niin saatana pyrkii viemään sen sellaiseen tilanteeseen, että ei pysty enää parannusta tehdä. Ja ei pysty palaamaan tänne. Vielä ei ole tapahtunut luopumus, on vain tapahtunut lankeaminen. Ja kun ymmärrys annetaan lankeamisesta, että nyt tehdään syntiä, meidän tehtäväksemme on palata tänne, jotta Jumala olisi voimallinen meissä. Ja me olisimme edelleen pukeutuneena Jumalan koko sota-asuun. Ymmärtämättömyys ei vie meitä kadotukseen, mutta kun ymmärtämättömyydestä tulee ymmärrettyä tekoa ja tottelemattomuutta, on tapahtunut lankeaminen, josta pitäisi tehdä parannus. Ja jos ei tehdä, niin me vaan kävelemme koko ajan kohti paatumusta. Kun ne ei löydä, sanoo se, minä palaan huoneeseeni, josta lähdin. Ja kun se tulee ja tapaa sen lakaistuna ja kaunistettuna, eli siellä asuu nyt pyhä henki, niin nyt se lähtee sitä eksyttämään. Ja koska se ei tunne kirjoituksia, se myös eksyy. Jos se ei aio palata, kun saa ymmärryksen, niin on tapahtunut tahallinen synti. Ja mitäs siitä tahallisesta, katumattomasta synnistä Raamattu meille sanookaan? Se on hebrealaiskirje 10:26. Sillä jos me tahallamme teemme syntiä päästyämme totuuden tuntoon, eli tiedämme, että tämä ilmoitus on meidän tekojamme vastaan, mutta emme välitä, niin ei ole enää uhria meidän syntiämme edestä, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustajat. Joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta kahden tai kolmen todistajan todistuksen nojalla kuoleman, eli se sama kohta kuin, että jos veljesi tekee syntiä sinua kohtaan, niin kerro kahdelle, jotta kaikki tulisi kahden tai kolmen sanan nojalla todistetuksi. Joka hylkää Mooseksen, ja sitten jos ei se sinua kuule, niin eikä niitäkään, niin kerro seurakunnalle, ja jos ei seurakuntaakaan kuule, niin suhtaudu häneen kuin uskosta osattomaan.
joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta kahden tai kolmen todistajan todistuksen nojalla kuoleman. Kyse on synnistä. Kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty ja pilkkaa armon henkeä. Ja jos me väitämme, että me saamme syntiä tehdä, vaikka armon henki sanoo täällä ihan muuta, niin me pilkkaamme armon henkeä, koska pidämme häntä valehtelijana. Tämä ilmoitus puhuu hölynpölyä ja valheita. Kyllä saa tehdä syntiä. Armon alla mukaan. Vaikka Paavalikin opettaa ihan muuta. Ette saa. Pois se. Sillä me tunnemme hänet, joka on sanonut, minun on kosto, minä olen maksava. Ja vielä, Herra on tuomitseva kansansa. Sinut ja minut ja koko seurakunnan ihmiset ja morsiammenkin. Mutta joko saa armon tai ei saa. Ja meidän vaellus on todistava, minkälainen se on viimeisellä tuomilla. Hirmuista langeta elävän Jumalan käsiin. Tästä tulikin pitkä. Ja kun se tulee, tapaa sen lakaistuna ja kaunistettuna. Silloin se menee ja ottaa mukaansa 7 muuta henkeä, pahempaa kuin se itse, ja ne tulevat sisään ja asuvat siellä, ja sen ihmisen viimeiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset. Eli on tapahtunut tahallinen synti, josta ei aiota tehdä parannusta. Ja Kristus on alkanut kurittamaan meitä. Jeesus rakastaa jokaista. Ja Jeesus kurittaa ja nuhtelee jokaista, jota rakastaa. Ahkeroitse siis ja tee parannus, jotta ei kävisi näin. Kurituksesta huolimatta olemme kieltäytyneet. Ja meidän sisään on tullut nyt 8 pahaa henkeä. Silloin se menee ja ottaa mukaansa 7 muuta henkeä, pahempaa kuin se itse, ja ne tulevat sisään ja asuvat siellä, ja sen ihmiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset. Meistä on tullut pimeyden kartano, ja ne asuvat meissä ja pitävät meissä hauskaa. Emmekä me edes huomaa sitä, koska me järkeilemme. Niin hänen tätä puhuessaan ennen eräs nainen kansanjoukosta korotti äänensä ja sanoi hänelle, autua se kohtu, jonka on kantanut sinut, ja ne rinnat, joita olet imenyt. Mutta hän sanoi, niin, autuaat, eli ylionnelliset, ovat ne, jotka kuulevat Jumalan sanan ja sitä noudattavat. Sitä noudattavat. Ja tuolla Johanneksen evankeliumi 15 sanottiin, että minun iloni olisi teissä, ja minun iloni tulisi teissä täydelliseksi, jos te pidätte minun sanani ja käskyni. Ja sitten taas Paavalin filippiläiskirjeeseen 3, missä Paavali siis sanoi, että ei hän ole vielä pelastunut, vaan hän vasta on menossa sinne päin. Ei niin, että jo olisin sen saavuttanut, tai että jo olisin tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut. Veljet, minä en katso vielä sitä voittaneeni, mutta yhden minä teen, unohtaen sen vanha elämä, mikä on takana, ja kurottautuen sitä kohti, mikä on edessäpäin. Tärkeintä on se, mitä teet nyt. Unohda kaikki vanha. Jos olet tähän asti elänyt Jumala seurakunnassa väittänyt olevassa lujasti pyhässä hengessä, mutta elänyt näitä oppeja vastaan, niin unohda se. Tärkeintä on, mitä teet nyt. Sinulla on vielä aikaa, jos kuuntelet tätä. Tärkeintä on se, mitä teet nyt. Se, kenelle on ymmärrys annettu, sen vastuu kasvaa. Kiitos Jeesus, että siunaat. Ja anteeksi mun ylpeytäni. Aamen. Minä riennän kohti päämäärää. Voittopalkintoa, johon Jumala on minut taivaallisella kutsumuksella kutsunut Kristuksessa Jeesuksessa. Olkoon siis meillä niin monta kuin meitä on täydellistä. Tämä mieli! Ja jos teillä jossain kohden on toinen mieli, niin Jumala on siitäkin teille ilmoittava, kuinka asia on. Kun Jeesus ratkoo riitoja seurakunnassa, niin se ratkotaan tällä ilmoituksella. Jumalan mielen mukaisesti, ei meidän omien mielen mukaisesti, vaan meidän kaikki järkeilyt pitää saada täältä tukensa. Eli tämän pitää tukea meidän järkeilyjämme. Vain näin me olemme yksimielisiä Jumalan kanssa. Ja yksimielisiä kaikkien pyhien kanssa, jotka ovat yksimielisiä Jumalan kanssa. Ja jos se eivät ole, ovat he nöyriä ja Jumala pääsee puhumaan, koska ei koskaan puhu sanaansa vastaan. Ja näin tällä kaikki erimielisyydet ratkotaan.
Olkoon siis meillä niin monta kuin meitä on täydellistä. Meidän tehtävä on pyrkiä täydellisyyteen, ja koska olemme epätäydellisiä, on Jeesus antanut meille tämän ilmoituksen, joka on täydellinen oppi. Ja täältä ammentaen oppeja meistä tulee pikkuhiljaa Kristuksen kaltaisia, koska myönnämme tämän opin totuudeksi, jossa me vaellamme, ja synnin synniksi omassa elämässämme tunnustaen sen, kun sen tunnistamme synniksi. Olkoon siis meillä niin monta kuin meitä on täydellistä tämä mieli. Jos teillä jossakin kohden on toinen mieli, niin Jumala on siitäkin ilmoittava, kuinka asia on. Jos joku väittää, että Jumala sanoo mulle näin ja näin ja näin, mutta tämä ilmoitus on vastaan, on tämä ilmoitus ilmoittanut hänen puhuvan omiaan. Siksi täältä haemme oppimme. Jumala ilmoittaa vain tällä mielipiteitä. Koska ei puhu meille tätä vastaan, vaan tämä aina tällä pystyy todistamaan sen puheen, joka on tullut Jumalalta tulleeksi, koska tämä tukee Jumalan puhetta. Kunhan vain, mihin saakka olemme ehtineetkin, vaellamme samaa tietä. Jeesus on tie, totuus ja elämä, eli elämän sana, totuus, eli Jumalan sana, ja tie on tämä Raamatun ilmoitus. Jos me tässä vaellamme, me olemme pyhittäneet elämämme. Olkaa siis minun seuraajani, veljet, ja katselkaa niitä, jotka näin vaeltavat, niin kuin me olemme teille esikuvana. Jossain muualla Raamatussa sanotaan, että katsokaa teidän aikaisempia opettajia vanhassa testamentissa, kuinka he vaelsivat. Siellä on esimerkkejä, kuinka käy, kun poistutaan Jumalan sanasta, ja esimerkkejä, kuinka hienosti tulee käymään, kuinka Jumala voimallisesti toimii heidän kauttaan, jotka tässä vaelsivat. Sillä niin monet, joista usein olen teille sanonut, nyt aivan itkien sanon, vaeltavat Kristuksen ristin vihollisina. Tämä on, ja Paavali ei puhu maailman ihmisistä, vaan heistä, jotka asuvat seurakunnassa. Niistä raatelevista susista, joita Jeesus varoittaa. Ja vääristä profeetoista ja vääristä opettajista, joista Paavalikin apostolien teossa puhuu sanoessaan, että minun lähtöni jälkeen teidän luoksenne tulee vaarallisia susia, jotka eivät laumaa säästä. Heistä Paavali nyt itkien sanoo, että ne vaeltavat Kristuksen ristin vihollisina. Heidän loppuunsa on kadotus, vatsa on heidän jumalansa, heidän kunniansa on heidän häpeänsä ja maallisin on heidän mielensä. Mutta meillä on yhdyskuntamme taivaissa ja sieltä me myös odotamme Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi, joka on muuttava meidän alennustilamme ruumiin kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi sillä voimallaan, jolla hän myös voi tehdä kaikki itsellensä alamaiseksi. Millä voimalla? Millä hän tekee meidät alamaiseksi itselleen? Sillä, että hän näyttäytyy meille tai puhuu meille tai sillä, että me sanomme häntä seuraavamme? Ei. Me eksymme, jos emme tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa. Tässä siis asuu se voima. Jos Jeesus toimii ja tekee tekoja meidän kauttamme, hän ei koskaan toimi ja tee tekoja tämän ilmoituksen vastaisesti, vaan tekee tekoja niin kuin teki silloin, kun hän täällä ihmisenä eli. Ja hän ei koskaan tehnyt syntiä. Tässä asuu voima hakea eksymys eksymyksestä ja paljastaa syntien paljous ja pelastaa sieluja. Tämä on siis se voima. Tällä, joka on muuttava meidän alennustilamme ruumiin, kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi, sillä voimallaan, nyt enkelit laulaa, halleluja, jolla hän myös voi tehdä kaikki itsellensä alamaisiksi. Jos me nöyrymme, ojentaudumme, tämän ilmoituksen edessä ojentaudumme tämän mukaiseen elämään, on Jeesus tehnyt meistä alamaisia ja voittanut meidät. Vain niin. Kiitos Jeesus. Ja näin me hiljennymme siis Jumalan edessä. Ja se on koko vaelluksen aikaa. Amen.